Moi kulutuskriittisen ryhmän ekomatkailuiltaan osallistuvat. Mun nimi on Maria Rautia ja mä oon Nuorten Luonto-lehden päätoimittaja ja pidän myös ekomatkailuun keskittynyttä blogia, joka löytyy osoitteesta rantapallo.fi kautta matkaluistaa. Mua pyydettiin tekemään videotervehdys teille siitä, että tarvitseeko ekoihmisen tuntea valtavaa matkamorkkista. Ja sanottakoon nyt ihan heti alkuun, että mä itse ainakin kärsin matkamorkkiksesta ihan joka ikisen reissun aikana. Ja mä oon myös erittäin kateellinen ihmisille, joilla riittää kotimaan matkailu, tai jotka on pystynyt tekemään sen valinnan, että kotimaan matkailu riittää. Esimerkiksi pyöräilymatkat saaristossa, patikointituntureilla ja niin poispäin. Mutta mulla ne ei vaan valitettavasti riitä. Mä kärsin talvimasennuksesta, kylmyydestä, pimeydestä ja välillä vaan koko Suomi ja sen meno yksinkertaisesti ottaa päähän. Ja mä oon luonteeltani super utelias ja mä haluan nähdä omin silmin myös muunlaista kulttuuria ja yhteiskunnan menoa kuin mitä täällä kotimaassa. Mutta koska morkkis ei ole yhtään kiva asia, niin mä koitan kompensoida sitä matkamorkkista matkustamalla mahdollisimman ekologisesti. Mä innostuin matkustamisesta tuhansien muiden suomalaisnuorten tavoin tuossa 2000-luvun puolivälissä. Kiitos telkkarista tulleen Mad Ventures-sarjan. Ja mä lähdin ekalle reppureissulle vuonna 2005, jolloin mä vietin Kaakkois-Aasiassa tommoset 3 kuukautta. Ja tämän jälkeen mä oon tehnyt reilun kuukauden mittaisia reissuja joka toinen vuosi suurin piirtein. Ja mä ajattelin nyt mainita tässä muutamia asioita, jotka mä otan aina joka reissulla huomioon. Ja siis vaikka matkustaminen ei todellakaan koskaan ole ekologista, niin mä koitan mun matkustustavoilla vähän tasapainottaa sitä vaakakuppia parhaani mukaan. Ensinnäkin mä yritän matkustaa aina mahdollisimman pitkän ajan kerrallaan. Että mä lähden ennemmin 2 kuukaudeksi reissuun kerran 2 vuodessa kuin vaikkapa useammalle viikon reissulle vuodessa. Mä valitsen suorat lennot, vaikka se nyt sit maksaisikin vähän enemmän. Ja mä vietän ylipäätään mun reppumatkoilla aika yksinkertaista elämää. Mua varten ei ole tarvinnut rakentaa mitään valtavia golfkenttiä tai ylläpitää hotellien uima-altaita tai rakentaa suuria hotellikyliä. Ulkomailla mä matkustan lähinnä junilla, että esimerkiksi autoa mä en ole ikinä vuokrannut ja missään nimessään pitkiäkään matkoja meidän lentokoneella. Et esimerkiksi kerran me mentiin Intiasta Delhistä sinne etelään Gokarnaan, niin meillä meni junassa 48 tuntia. Se oli omanlaisensa kokemus. Ja mä uskon myös, että se Suomessa talvella käyttämä energiamäärä, se ruoka mitä mä syön ja veden kulutus on about 1000 kertaa suurempi kuin mitä vaikkapa reppureissulla, jos mä oon vaikka sähköttömässä pampuhökkelissä Laosissa. Ja siis Luontoliittohan haluaa edistää ihmisten luontoharrastusta, niin mun mielestä sitä voi myös harrastaa Suomen ulkopuolella. Ja esimerkiksi narklailu ja vuorivaellukset vois ihan hyvin edistää myös halua suojella sitä maailman luontoa ja sen monimuotoisuutta. En todellakaan halua kannustaa ketään matkustamaan, mutta tosiaan se kuitenkin on, että valtaosa suomalaisista matkustaa jossain vaiheessa elämänsä, niin miksei sitä sitten tekisi mahdollisimman ekologisesti. Jes, antoisaa illan jatkoa teille ja käykää tosiaan tsekkaamassa se mun blogi siellä osoitteessa rantapallo.fi kautta matkaluistaa. Ja kommentteja mä otan ilomielin vastaan. Moi moi!